Anna ei ole viimeinen kerta, kun murjas täällä räpläineen perkä, toista yrittää syödä. Mikäs vitun läskipää meihin Sekä kauempana tai mä ammun! Toihan on vittu supersoukki. Helvetin pääsi! Tää käsi tuikutin! Nyt alkaa muuten sattua, saatana! Voi olla, että kohta rupee sua Nyt on sattuu. muuten patterit loppu! Ei! Voi toista! Ei! Vaimot lesboilevat miestensä luvalla. Ei kun siis... Tätä. Tämäpä yllättävä käänne. Koko kansainvälinen avaruushanke lakkaut. Cockbrain. Pirk täällä. Ai jaa, terve. Ei, missä se alus on? Alus. Ai niin se Bulgarian raketti. Me myytiin se jollekin venäläiselle tiedehyypälle ihan helvetin hyvää hintaa. Ja kenelle, häh? Joku Vladimir tai jotain, en mä muista. No missä tää Vladimir asuu? Sanistajan ydinvoimala tai joku semmonen sen käyntikortissa luki. No, kuka helvetti antoi sulle luvan myydä se alus sinne ensinnäkin? Voi... Samat sulle, saatana.